koira kalastaa. Ja pyytämässä nyt ja sieltä. Tässä on ihan venne alla ahvenparveja. Mulla on Mikaro Speedosti, mulla on vapaana tässä nyt niin Mikaro Sikaario 238. Tämä vapaan pittuus. Uusi ahvenvapaa mulla nyt käytössä tässä ja tässä on äärimmäisen hyvää tuntuma. Kaksiosainen vapaa on mullahan Mikaro Sikaario yksiosaisenäkin, mutta tämä 238 niin kaksiosaisenäkin niin äärimmäisen herkkä ja pystyy myös ahvenen ropsottia. 1-7 rammo on tässä se heittosuositus. Siellä heti tärppäsi joku. Väriin vaiholla. Kato isä. Kunnon möllytty. Niskat nurin ja vieläkö se jää räpiköimään? No ei taas se kuori. Siitä vaan puotetta. Ei tässä tarvitsisi heittää. Että heti venäsnapaata. Sieltäkin tuli ahven. Koko päivä on tässä kalastettu ja ei ole oikein hyviä kalapaikkoja, niin nyt se vaan löydettiin sattumalta ja sillä tavalla, että sillä tavalla löydettiin tämä, että seurattiin loppissa lokkiparvit pyöri. Koko ajan napsi. Aina vaan polttaa pohjani. Aina vaan polttaa pohjani napsi käyli. Sieltä tullaan koko ajan. Ei mennyt millä pysyä. Nyt ei. Ei pysynyt. Ei. Pyörä. No ei nyt meillä saa pysymään tuota ahvena linna.
ehkä mä tuon heitto tuohon ihan lähelle, kun saattaa, että ottaako se tuo, ottaako se yhtä tuosta kauemmin. Kyllä on tiukassa nyt tuo tarhuttaminen. Tää virittää tää koukkua vähän paremmin. Tässä on nimittäin ahventa. Näköjään purii pyrstön poikki. Otetaanpa vaikuttaa, että onko se semmoisella syynillä, että haettaako pyrstön purkaa. Ei tunnu haettua. Paremmin voi ottaa kuin isä. Mulla ei ole edes pyrstöllä sen jikissä. Nyt kun sulla on suussa se koko minun jiki. Mulla on Mikado tässä speedo, niin tässä ei ole edes pyrrystä tätä jikissä. Onko iso? On. Onpa iso möllykkä. Niskoja, niin eivät jää tuhoa. Räpiköön mä nuo ahvenet. Niitä näyttää, onko niillä muikkuja, kun niitä lentää suusta vai mitä? Totta on noita muikkuparvia jäljissä. Puolikkala, mikä on speedrun.
speedolla männällä. Oltiin jo lähdössä pois. Nähtiin lokkiparvia, mutta lähdetäänpä katsomaan mitä tuon lokkiparven alla on. Niin tämmöstä siellä on. Tämmöstä siellä oli lokkiparven alla. Lokkiparven alla on kunnon ahven peijä. Puolikkaalla jikille tässä jellä ahve. Hieltä. Kyllä on hyvä tämä sikaarion vapa. Mitä? Tämä sikaarion ahven vapa. Sanoin tuossa, kato, kun vuon tuossa videota, niin katsojille, että on hyvää vapaa kuulla. Mulla on Black Rystelin kelalla tämä sitten. Niin. Kyllä tieltä tulloo ahventa, mulla ei hyvää isää se. Että tätä tulloo ahventa kuule. Hyvä isä, että tätä tulloo ahventa. Minkäs näkyy nyt tämä? Aa, tämähän tämä jikikki täällä nyt. Mitenkä sattuu? Se vielä se tuon puolissa kattuu jikki ottaa. Ootko isä ollut tämmöisellä ahvensyönnillä vielä? Talvella oot. Siinä on näistä. En tiedä, on talvella sitä kannattaa.
on tämä kyllä melekosta. En kun vaan puottelilla ja nostin. Siellä on minun, kato, Vuosan, kato, pikkusta ahventa syö. Viimekö se tähän ruskeisen väriin ottaa, se syö vähän syvi ahvenia. Pieniä ahvenen poikasia tuntuu, että muihia syö. Omiian tuntuu, että syö. Kusee sinne.
sieltä. On. On. On hyvän kokoista. On hyvän kokoista ahventa kuule. Ihan mahtavan kokoista ahventa. Uuden sikaario. Ensi testi ja eipä voisi parempaa saamaan sopii, että mä testin. Äärimmäisen herkkä vapaa kyllä. Tuntuu ihan pienimmänkin nypyn, mitä ne tuota ammuttaa. Ei pysy. Vielä sieltä. Menne altani. Menne vierestä. On, on. Ota ylös. Kato mikä mörkö. Äkkiä. Kato. Kato mikä. Kato mikä möllykkä. Siellä on isällä kanssa speedo. On. Tuossa pitää ihan kuvaa. Kyllä nyt osuuttiin kuule oikeeseen paikkaan. Isä on vielä ensimmäistä kertaa nyt jikkaa. Että sä ennen jikannut pois. En minä kesällä. Talavella oot pilikillä. Talavella on riittää. Vähän kuvia siitä ahvenesta. Mutta et sinä kyllä talavella oo ikinä enemmän sanu ahvenia kuin minä, etkä sua nyt. On sinä muuten ahventa siinä pennen pohjassa. Pitäisköhän laittaa ehjä jiki, kun mulla on tuo tämän näköinen ahventenraiskuma jiki. Laitetaan uusi saman väriin. Ja sitähän ei tarvi miettiä, toimiiko se. Jos se toimii puol syötynä, niin puol syötynä, niin tuota heti siellä nypytyttää. Eikä pysy. Thank you.
on niin pieni, että tumma plaski puu. Koitetaan huviksi muitakin värejä nyt. Tuosta vaikka tuosta pientä viisuutteria laitetaan. Ja vähän jätto kookunut, mutta jääkkö. Lokit on parrata. Lokit, minähän sanon mun, että lokki on, kato, luonnon kaikuluotto. Ja kertoo kyllä, missä kalat on. Missä on lokkia vaan isoja parvia, niin siellä on yleensä jotta alla. Nyt tässä tapauksessa niin siellä oli ahvenia. Tuossa on. Kiki vedet. Tällä kertaa oli ahvenia tiellä. Ja yleensä kaikkea petokaloja voi olla muutakin. Tämän verran on nyt tällä hetkellä tiellä. Minä tiedän nyt tästä kaksosaisen tästä videosta. Tämä on yksi pätkä nyt. Tähän tullaan nyt raaka. Tämä ensimmäinen on nyt raaka. Minä laitan nyt kuitenkin nämä samaa videoja ja tästä jatkuu sitten toisena pätkänä. Katsotaan sitten lopussa kanssa, että paljonko meillä on kahvenia. No niin. Tässä on sitten lopputulos lokkien paljastamasta. Nyt lopetettiin ja teette vähän muillekin tuota ja siinä on tosiaan on saalista, ei voi muuta sanoa. Nämä on niitä hetkiä, että ei monesti satu kohaa. Mutta punnittaa nämä vielä. Noin. Semmonen 12 kiloa sieltä tuli ahventa. Ahventa, että tuota siinä on tuommoinen muovisäkillinen täällä. Se oli semmonen ahvenreisu, ei muuta kuin vielä. vkstore.fi. Seuraavassa jaksossa.